On inhoittavaa, kun aurinko ei paista. Ja uutta lunta vaan Jesse peittelee, o sole mio. Jesse peittelee lissun kakit. Tuolta peitteli illalliset kakit, eikö ole mielenkiintoista? Jesse kahtoo, kun lapio kaatui. Lapio kaatui. Se, kun sanot, että uusi lumi on vanhan surma, niin se tarvitsisi kuitenkin auringon siihen, että se sananlasku pitäisi paikkansa tai sanonta, koska aurinko kun paistaisi tuohon vastasataneeseen vitivalkoiseen lumeen, niin silloin se sulattaisi niin kuin tosi nopeasti myös sitä vanhaa lunta. Mutta ei paista, sole mio. Ei ole kiva Jessenkään, kun välillä menee ulos ja välillä pyrkii sisälle, kun on niin märkää ja niin lumista, mutta minä olen nyt siivonnut, tai no, en ole vielä siivonnut, kun olen imuroinut joka nurkan ja yläkerran ja nyt rupean moppaamaan. Yläkertaa en moppaa, kun ei ole nyt tiossa yövieraita, en tiedä, miten pääsiäisen seuttuu, mutta alakerran moppaan ja sittenpä on tämän päivän pakolliset työt tehty. Niin, portaatkin on niin märät kehnot. Ei oikein kunnolla kärsi Jessenkään istua. Olemme käyty monta kertaa jo pihalla tänä aamuna. Semmoinen jännä ripinä kuuluu metsästä, kun puista puttoo vettä ja märkää lunta. Positiivisia puolia keksiäkseni. Mitähän sitä muuta tänään tekisi? Huomenna ajattelin lähteä käymään jossain. Mutta en ehkä tänään. Ois tässä tänäänkin aikaa vielä vaikka mihinkä, kun kello on jotta 10:30 vasta. Lintulaudat pitää täyttää, pitää laittaa ne lumikengät jalkaan ja ei tarvii ryömimällä. Flopilla tuon autotallin oikealla puolella olevan lumikasan yli ja siemenpussit on viskannut ja pähkinäpussit aina eeltä tuonne pitemmälle ja sitten ryömimällä, kunnes hanki kantaa, taikka semmoisen kovemman lumen päälle päässä. Siinä on kuulkaa tekemistä ja näkemistäkin olisi, mutta ehkä jätetään kuitenkin kuvaamatta. Puita ei välttämättä tarvitse, kun verannalla on monta kassia. Yleensä maaliskuulla tulee aina kannettua liian paljon, että sitten joutuu jo viimeisiä pois viemään. No ei niitä pois tarvitse viedä, mutta verannan, jos haluaa vaan kesäkuntoon, niin sitten, että siellä olisi mahdollisimman vähän tavaraa. Mutta saan nähdä, miten tänä vuonna käypi. Nyt on joku aste, ehkä aste lämpimän puolella. Ja ensi viikolle katoin säätillä, niin pikkupakkasta 1-2 astetta. Yöllä ehkä enemmän 3-4, mutta ei kuitenkaan sen enempää. Siinä se kevät tapansa näyttää. Menikö se lissu tuon? Ei, kun tuolta. Minä että menikö se tuonne liiteriin? Sieltähän se tulla marittaa. Lähetänkö moppaamaan? Omia jälkiä haisteluja ja Jessen jälkiä. Rinkiä kiertävät. Jesse aina jollain nurkalla vaani. Sitten se säijäyttää lissun. Ja lissu säikähtää. Ui. Ui, Jesse tulee. No, minäpä lähdetään tytöt jatkamaan hommia. Siivoukset on nyt siivoiltu ja
Huonekalut työnnelty paikoille ihan nurkkia myöten siivosin. Ajattelin tuon vitriinikaapin ottaa nyt. Minä olen yleensä jouluksen pyyhkinyt ja käyttänyt astianpesukoneessa kaikki ne koristeesinettä astiat. Siellä on se kesäkukkakeräilysarja. No joskus keväälläkin, joskus pääsiäiseksikin, niin nyt voisi vaikka pääsiäiseksi siivota tuon pyyhkiäpölyt ja käyttää astiat koneessa. Niin sitten voin vaikka esitellä sitä kesäkukka-astiastoa, joka sai nyt täydennystä niistä munakupeista. Elsasta on nyt kyselty, että mitenkä Elsa nyt voipi, ja nyt voipi oikein hyvin, kun on melkein sikkeissä unessa päiväunilla, kun minä rupesin tässä puhua pulpattamaan, niin sitten vähän havahtui. Jesse on ulkona ja Lissu nukkuu yläkerrassa, kun Lissu ei välitä ihan hirveästi siivoamisesta, vaikka se innokas on alussa aina minun kaveriksi siihen, mutta viimeistään silloin, kun immuuri hyrähtää käyntiin, niin silloin Lissu pakenee. Elsa elää nyt ihan normaalia kotikissa elämää. Hän laihtui ihan valtavasti, kun hän ei Vilin ahdistelujen takia päässyt syömään aina silloin, kun olisi halunnut, eikä tarpeilleen, ei voinut siis vapaasti liikkua. Täällä kotona ei nukkua siinä, missä hänen lempipaikka on. Nyt Elsa on ottanut lempipaikakseen tuon Lissukissan edellisestä kodista. Laittoivat matkaan tuon Lissun Petin, niin nukkuu siinä, nukkuu välillä tuossakin, ja se kolmas Peti on vielä yläkerrassa. Joskus kun saisin videolle sen, kun Jesse tulee, ilta kun hämärtää, niin Jesse tulee päiväpuuhista sitten yöksi sisälle, niin se on niin kuin jännä, että Elsa sietää Jessen koskettelua. Ne kaulailee, pussailee, pesseevät toinen toistensa korvista lähtien varmaan hännän päähän. Ja nukkuvat jonkun aikaa vierekkäinkin, mutta sitten varmaan kuuma tulee, niin sitten aina välillä ovat aina erossa, muuten ovat ihan aina niin kuin lähekkäin. Jessehän tuli päivää paria myöhemmin pentuna tänne. Elsa oli 5,5-vuotias silloin ja Elsa oli tullut vähän aikaisemmin ja Jesse tuli sitten, että johtuuko se siitä, että ne on niin kuin yhdessä varttuneet suurimman osa elämästään. Vai en tiedä mikä siinä Vilissä oli sitten, että niin kuin, siis Vili ja Elsassa kiinnosti varmasti just se, kun Elsa oli niin arka, vetäytyvä, pakoileva, piiloutuva, torjuva, niin se ehkä jollain tavalla herätti sitä mielenkiintoa, että mikäs tämä nyt on, kun tämä tällä tavalla. Ja Vili yritti kaikkensa, että olisi saanut Elsan suosion, mutta ei. Elsa ei hyväksynyt Viliä. Ja niin kuin olen aikaisemmilla videoilla puhunut, niin kyllä Lissua ja Jessekin ärsytti se Vilin ylitsevuotava hellyyden, läheisyyden, turvallisuuden kaipuu. Se nyt on ihan luonnollista. Ei se auttanut, vaikka Vilihän ei tullut syliin eikä antanut silittää, että kädeistä söi jotain herkkupaloja, mutta ei se olisi varmasti auttanut sekään, jos hän olisi minuun antanut koskettaa ja silittää ja pitää sylissä. Että se kuitenkin se lajitoverin eläimet on eläimiä ja ne tarvii niin kuin toinen toisiltaan sitä hyväksyntää. Siinä kävi, miten kävi. Minä olisin tehnyt paljon suuremman eläinsuojelurikoksen. Siis olen tuntenut niin kuin olevani tosi huono ihminen ja paha rikollinen jonkun kommenttien perusteella. Minä en sitä tarkoita, että tarvitsisi aina olla samaa mieltä minun kanssa, mutta kyllä jonkunlaiset käyttäytymistavat pitäisi olla myös kommenteissa, jos ei tunne asiaa niin hyvin kuin mikä asian todellinen laita on vastavalloon, niin ei näy. Talvinen maisema just nyt ei sada, mutta pitää lähteä kohta ulos, jotta tekemään raitista ilmaa haukkaamaan. Että en ymmärrä semmoisia ihmisiä, jotka
niin jyrkästi ja hän halusi herättää keskustelua ja luuli sohasseensa mihinkä arkaan paikkaan. Minä sanoin, että arka on paikka ja pitääkö, niin kuin se ei ole hyvää käytöstä, jos lyötyä pitää lyödä, että minä olisin rakastanut Vilja ja kaipaan kamalasti ja olisin halunnut pitää, että sitten vielä lisätään tuommoisilla asiattomilla ihan törkeillä kommenteilla niin kuin tuskaa, mutta se siitä varmaan. Tämä on yksi viimeisiä videoita, missä Vilistä haluan puhua, että jos te olisitte nähnyt niin kuin sen todellisuuden, mikä täällä oli esimerkiksi Elsan kohdalla, niin minähän olisin syytettynä eläinsuojelurikoksesta, että en suojele Elsaa ja Lissua ja Jesseä tarpeeksi, että annan Vilin olla semmoinen itsevaltias. Että kannattaa ajatella, että asioilla on montaa puolta, ainakin 2, ja sitten kaikki ei välttämättä tule esille näissä videoissa. Että ei se ollut mitään mukavaa kuvattavaa. Se oli ihan meidän joka päivästä, joka iltaista elämää, se ahdistelu. Mutta tässä nyt ollaan siis Elsan kuulumisista lähti puhe ja laajeni vähän laajemmalle, mutta Elsalla on nyt hyvä olla. Elsa on vielä vähän säikky. Jos joku äkkiliike, vaikka jos Lissu vaikka saa säikytettyä, niin Elsa heti selvästi säikähtää, että onko se Vili. Että varmasti tässä menee Elsan kohdalla pitkä aika ennen kuin ihan täysin on vapautunut ja täysin uskaltaa luottaa siihen, että saa elää nyt ihan rauhallista, normaalia elämää. Pitää mennä käymään tuossa Karvion kaupalla jotain asian poikasta talouspaperia ja saunajuomaksi jotain keltaista jaffaa. Kyllä Rohiso, se on tuo, en tiedä kuuluuko videolle, mutta se on irti joka tapauksessa, vaikka se sitten silloin viimeksi kun rohisi kovasti, niin oli se rengas tyhjä, mutta kyllä se on irti tuo pohja, semmonen suuhun ja muovin läpiystä, mikä tuolla on tuolla pohjalla. Muovia kolje vai peltiä, mutta rohiskoon siihen asti kun renkaan vaihto, eihän minä itse sille maha mitään. Sitten sen saa laitettua hyvin ja on laittanutkin muutamia kertoja, kun saa nostettua auton ylemmäs. Pitää sitten pois mennessä ajaa tuolta Leväniemen tien kautta ja viiä se loukku, mikä oli mulla lainassa. Ei ole toivottavasti nyt tarvetta ajaa, mutta hyvä tietää, että noinkin lähellä on saatavilla, jos tulee tarvista. Taitaa olla aika sumea kuva. Sattaa. Vettähän se nyt sattaa. 1,5 astetta lämmintä ja koitin tuossa Karvion nesteellä tarkistaa noita rengaspaineita. Kyllä minä nyt normaalisti olen osannut sen homman tehdä, mutta nyt ei kyllä onnistunut, mutta minä käyn tuossa samalla suunnalla on se autohuolto Leskinen, kun minne palautan tuon loukun, niin sitten soitin, niin lupasi samalla kahto, kun jos totta näytti, niin oli kyllä aika vajaat renkaat
Ja sitten kun mä yritin lisätä, niin tuntui, että vaan tyhjenöi entisestään. Siis en saanut sitä kunnolla kiinni siihen venttiiliin. Tai sitten se vuuskas siitä jatkoliitoksesta, kun eräs ystävällinen mies kävi sen siinä laittamassa, kun se on se mittariosa, mikä näyttää ne painet, niin se on siellä huoltoaseman sisällä ja sitten se sieltä haetaan tiskiltä ja liitetään sitä ulkona olevaan letkuun, niin siinä oli se liitin jotenkin. Minä en sitä saanut omiin avuin, sitten hän kävi siinä neuvomassa, oli siinä lähellä, niin tarjoutui auttamaan ja sitten, mutta se, minusta siinä on joku häikkä, mutta tullaanpahan ainakin nyt kunnolla tarkastettua, kun vien tuonne korjaamaan. Pitää sopia sitten, kyllä se piti vaan talvirenkaat vielä tälle talveen tilata, kun ei sitä nyt voi näin talvista vielä niin ja pakkasiakin luvassa, niin ei sitä nyt voi sillä lailla ajella, että kesärenkaat on takana. Joo, niin sitten ne tulee varmaan nyt alkuviikosta ne renkaat, niin pitää nyt samalla varata sitten. Tai no, ei sitä voi laittoaikaa varata, kun ei on vielä varma minä päivänä ne renkaat tullut, mutta ainakin jo antaa varoituksen. Ilmoitus lähestyvästä vaarasta, että tämmönen on tulossa. Ei täällä siis nytkin 2 astetta on lämmintä ja nämä valtatiet on sulat. Ajattelin tuossa, että kävisi Heinäveellä kaupassa, mutta enpä lähde sinne ajelemaan Heinäveen tielle, se on varmasti. Varmaankaan ei ole sulaa ainakaan se Heinäveen tie. Käy ihan enistään tuolla autokorjaamolla ja sitten tulla vähän takapakkia takakätteen, kahakätteen sanovat Kainuussa. Ja mennä sitten täältä valtatien kautta pois. Tuo Kansalantie olla taas niin liukas, mutta eipä tuossa ole ollut kuin lähes uudet kesärenkaat on takana, niin eikö ne ole melkein sama kuin huonot kitkarenkaat. Siinäpä se on sitten lauantai-päivä mennyt, ei tässä tälle päivää mitään. Enää ihmeempiä metivaatteita. Pesin, laitan niitä kuivumaan, samat saa laittaa jo illalla sitten. Kerkki päivässä aikaan kuivaa ja varsinkin jos paan vähän aikaisemmin uunin lämpiämään. Ja menisin lämmittää hellaakin, kun sinne on tullut talven aikaan tai nyt loppuun talvesta niin leuvommilla säillä, kun ei ole hellaa lämmittänyt, sinne on tullut roskia kuitenkin työnnettyä, niin poltan niitä. Ja tuosta oikealle mentäisiin viemään tuo loukku, mutta tullaan tätä kautta pois. Se on ihan tuossa lähellä se autokorjaamo.
siinä oli kuoppa, ihan oli aiheellista varoittaa, mutta en uskonut, kun täällä on kuoppia. Pilvin pimmeä eikä niistä varoitella. Jaa, pääsenköhän minä menemään tuonne. Niin jää sen hyvähän tässä on. Hyvä tie on ihan kuin meidän pihaa. Meidän sivutie minun luon menee. Oli alle 1 tuossa. Sitä minä epäilin tuolla Tepoililla. Ei kun tuolla Nesteellä, että nyt ei passaa enää, kun se tuntuu, että se vajuu vaan. Siinä oli vähän päälle 1 oli tossa. Just mikä vararenkaana oli ollut takakesis. Ei nuo etuiset ollut niin vajaat, mutta semmoista se on. Siellä olisi ollut mahdollisesti myytävänä 4 uutta rengasta, niin jos kunhan hinnan kysyy niille, kun ne on jäänyt hänelle tullut väärään osoitteeseen ja ei ole hakeneet pois, vaikka on luvanneet, niin vas kysellä hintaa, ja jos ne kerta sopi myydä eteenpäin, niin tinkiä kovasti, niin minä voin perua sitten omaa, kun ei ole varmaan vielä edes pakanneet, kun tilasin. Ja se rengas online on ollut sieltä ollut hyvä palvelu. Minä yhden kerran tein mokaa, minä tilasin 205516 on minun rengas koko, tai tämän auton rengas koko, niin minä tilasin kerran 205515. Ihan oma moka, muistin väärin. En kehannut käydä tarkistamassa. Hakivat vaan pois sitten, kerkisivät tuua ja minä huomasin, että aina mä on liian kappeet, niin soitin, niin hakivat pois vaan seuraava kerran, kun liikkuvat tiellä päin ja ei mitään velottaneet. Täällä on se Leväniemen toimintakeskus. Eritasoisia asumispalveluita ja mielenterveys- ja päihdekuntoutujille pääasiassa minun mielestä. En tiedä tarkkaan, onko toimintaa muutettu. Ostin Narsissin loukun lainasta, vaikka sanoin, että ei maksa mitään, mutta kun jäi vähän tuo loukun lainaaminen niin vähän pitemmäksi kuin mitä oli tarvekkaan, mutta en tiedä oikein sitä tarvetta, että vieläkö sitä on tarvetta, mutta ei sitä sitten ollut, kun poika sai sen vilin niin nätisti. Tästä on vielä ihan jonkun matkaa sinne Leväniemeen, ei nyt mennä. En muista, onko koskaan käyty siellä pyörähtämässä pihassa, mutta minä puotan tuon loukun tuohon välille. Tämmöstä täällä on sohjosta. Hyvin täällä pääsee. En keksi mitään mitä tekisin. Tuli hyviä ehdotuksia se, mikä yhden presidentin, ei se Svinhufvudin puolison lempikakku. Kyllä auto on likainen näillä teillä kun ajaa viimeistään, mutta kyllähän tuolla roiskuu rapaa tuolla valtateilläkin nyt. Sitten tuli vinkki tai muistutus, kun minä lupasin yhdellä videolla, kun minä otin sen pienen vitriiniseinäkaapin käsittelyyn, niin jossa minä säilytin kaikkia posteja, mitä on seuraajilta saanut vuosien varrelta, niin minä lupasin, että käydään joku kerta läpi ne, niin muistutti eräs seuraaja. Mä arvelin, että sitten käydään läpi, kun se pikkukaappi on valmis, ja sitten kun mä tiedän sen, mihin paikkaan minä sen laitan, niin sitten samalla kun laitan takaisin niitä seuraajilta tulleita posteja, niin sitten luetaan samalla niitä
muistellaan menneitä. Sitä katsoo, miten monen vuoden ajalta niitä on jo tullut ja eihän ne kohta kyllä sovi siihen kaappiin. Tietysti kaikki villatöppöset ja mössyt ja semmoset isommat on jo otettu käyttöön, mutta sitten kortit ja kirjeet. Sitten on, muistan se eräs seuraajakin lähetteli hirveästi niitä ruoka- ja leivontaohjeita. No sen Greta Garbo leivonnaiset, ne minä olen tehnyt hänen ohjeelle, mutta enpä muista onko muuta. Siis varmasti ihan tosi hyviä. No minä en sitten, niin kuin olen sanonut, että niistä linsseistä ja pavuista minä en ole koskaan oppinut oikein ruokaa laittamaan, mutta ihan pitäisi kyllä kokeilla, mutta kun menee tämä arki niin kuin tämmöiseen risteykseen, tullaan vasemmalle, mentäisiin Joensuuhun, Viinijärven kohdalla kääntyy sitten sille Kuopio-Joensuun tielle ja suoraan mentäisiin Petruma ja se kiertäisi se lenkki takaisin tuonne Karvion kylälle, mutta se on hiekkatie, ei lähetä sinne. Oikealle mennään sitten Karvioon ja läpi Varkauteen ja me käännytään Karviosta sitten Varistaipaleeseen. Sitten oli hänellä niitä kivoja muun muassa kanaruokia, mistä minä kyllä tykkään. Että ihan pitäisi vaan kyllä kokeilla, että toiset nähnyt hirveästi vaivaa, kun on mätillä käsialalla oli vielä kirjoitettu ne käsiin ne ohjeet, niin mutta se, niin kuin sanoin, niin tämä arki on semmoista, että sitä kuitenkin vaatii panostusta, että pitäisi tarkkaan katsoa ne ohjeet ja kirjoittaa ostoslista. Ja sitten kun kaikkia aineksia ei saa täältä näistä maalaiskaupoista, sitten se pitäisi aina muistaa kaupunkireissulle ottaa se lista. Mulla kyllä kännykässä on se Listonik vai mikä se on se sovellus, mihin voi kirjoittaa. Minä olen siitä kyllä tykännyt. Kauppaostoslistaa ja muutakin voi muistilistaa. Kevättä vartenkin on, no voi vitsi, nyt en muistanut niitä ohran siemeniä. No kun jäi se kännykkä äsken auto, anteeksi, niin ei ollut saa sitä muistilistaa kirjoittaa, mutta jos sitä ei muista ottaa kauppaan mukaan, niin sitten on vähän huono homma. No muistin minä tärkeimmät talouspaperi ja keltaisen jaffa ja mikä se kolmas. No se narsissi ostin tuonne loukun mukaan ja maitopurki ostin, kun teki lettuja illalla mieli. Siis varmaan naapuri teki lettuja, kun tuli niin ihana letun tuoksu. Mä arvoin, että minä teen kyllä kans tänne. Sitten tästä munakasta niin sais tyhjentää noita kananmunia, tekis reijän ja tyhjentäisi, niin sais maalata, värjätä kananmunia pääsiäiseksi. Niin sen ohran siemenet näis unohdin ostaa, mutta jos huomenna menisi, minä ajattelin niin hurjaa homman tehdä, että menen huomenna käymään siellä Leppävirran Ruustassa. Jaa, mutta sinne on kyllä varmasti huono tie. Kyllä se on vaan Varkauteen sitten ajettava, jos Varkaus on kyllä lähempänäkin kuin Leppävirta. Pitää kirjoittaa ohran siemeniä, saa tehdä pääsiäisruohoa ja saa tehdä kissoille. Minun kissat ei ole kyllä hirveästi innostunut. Elsa ei varmaan ymmärrä ja Jesse saa kuitenkin ulkona aina löytää jostain kuusten alta, niin he ei näe syväkseen. Tästä nyt tuli tämän päivän videosta tämmönen sekalainen seurakunta, mutta ihan niin kuin minä itsekin, ihan sekalaista seurakuntaa. Mämmiäkin olisi kiva kokeilla tehdä itse joskus, kun minä olen saanut, olin Tammelan kunnassa töissä, niin sain yhdeltä asiakkaalta kotona tehtyä mämmiä. Oikeet oli ne roveet, itse oli tehty ne roveet niin kuin tuohesta, ne kopat, missä sitä mämmiä oli.
oli kyllä hyvä. Huomennahan se iskee viimeistään se into, että jotta pitää saada leipo. Jos minä sitten leivosin sitä, minkä presidentti se nyt oli se kakku, niin se oli kyllä aika vaikea. Minä luin se ohjeen, en lupaa mitään. Siinä tehtiin niinku, oliko ne vähän, ei ne marenkia, mutta vähän marenkin tapaiset ne levyt ja niistä pasattiin sitten täytettävän liikku. Varmasti on herkullinen ja on nimittäin kaloripommi, kun oli kyllä kaikki mahdolliset kermat ja voit ja täytteessä. Nyt laskeudumme Karvioon ja tästä lähdetään sitten tänne päin. Paljon on tehty täällä savottaa. Mitä tuo tarkoittaa? Tuommoisen lyhyen tukin päässä on IM. Ei ne sorvipölkkyjä ole, eikä sitten siis joistakinhan tehdään niitä ratapölkkyjä sitten VR:lle. Tuommoisista lyhyistä, mutta mikä tuo IM, minä en kyllä yhtään osu sanoa. Tässä on paljon tehty savottaa siis taas tämän Luostaritien varrella, että kyllä puutavara-autot ajaa aamua iltaa yhtä paljon kuin minäkin ja varmasti vielä paljon enemmänkin. Mutta mukavaa lauantai-iltaa ja meneillään olevaa viikonloppua ja sitten huomenissa tavataan. Heippa!